Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Hyvin monet ihmiset ovat joutuneet aivan uudenlaisiin terveysongelmiin. Vähän oli niin kuin Matti Nykänenkin alkoholin kanssa ja sitä on pohdittu, että minkä takia sitten iän mukana tuntuu siltä, että nuo ongelmat alkoholin kanssa tai ne sivuvaikutukset, miksi ne niin paljon saattavat tulla pahemmiksi mitä nuorempana. Ja kun on kysytty sitten asiantuntijoita, niin vastataan, nämä lääkärit vastaa, että kun ikää tulee, alkoholi aiheuttaa yhä pahempia haittoja. Ja se johtuu siitä, että ihmisen elimistö kestää nuorena paljon, mutta ikääntymisen aiheuttamat muutokset alkavat nopeasti jo 20-30 ikävuoden tienoilla. Lääkäripalveluiden vastuulääkäri Lars Konttinen sanoo näin. Käytännössä siitä lähtien elimistö enemmän tai vähemmän rappeutuu. Vaikka ikääntymismuutokset alkavat vaikuttaa elimistössä jo tuolloin, vaikutukset alkavat näkyä myöhemmin. Tämä näkyy esimerkiksi siinä, että elimistön kyky kestää alkoholia heikkenee. Muutoksia tapahtuu kaikkialla elimistössä. Se voi tulla salakavalasti, että aiempaa pienemmällä alkoholimäärällä alkaa olla entistä suurempi vaikutus, tämä Konttinen sanoo. Mitkä olisivat sitten korkean riskin käyttörajat? Sellaiset ovat asiantuntijan mukaan lähinnä suuntaa antavia ja keinotekoisia. Eihän se ole niin, että 64-vuotiaana yläraja on 24 alkoholiannosta viikossa, ja kun täyttää 65 vuotta, seuraavana päivänä raja onkin enää 7 alkoholiannosta viikossa, vastuulääkäri perustelee. Hän suosittelee vähentämään annoksia vähitellen sitä mukaan, kun ikä tulee lisää. Alkoholin käytön haitat riippuvat paljon kehon kunnosta, eivätkä vain iästä. Ei ole olemassa kaavaa sille, kuinka paljon elimistö kestää kuormitusta. On hyväkuntoisia 100-vuotiaita, kuten myös huonokuntoisia 50-vuotiaita. Ikämuutokset ja elimistön rappeutuminen ovat yksilöllisiä asioita, tämä Konttinen sanoo. Elintapojen vaikutus kasautuu vuosikymmenien saatossa, ei pelkästään alkoholikäytön osalta. Alkoholin haitat näkyvät monin tavoin. Konttisen mukaan myös kohtuukäytön, jos se on säännöllistä. Esimerkiksi aivot ovat koko ajan alttiimpia alkoholin haitoille iän lisääntyessä. Alkoholi on hermomyrkky. Se on kiistatonta. Jos henkilölle on tulossa esimerkiksi muistisairaus, se saattaa tulla nopeammin ja hankalampana, koska hermomyrkky heikentää aivojen suojaa, Konttinen sanoo. Hän lisää, että vielä on kiistanalaista se, onko alkoholilla osuutta dementoivien ja mielenterveyden sairauksien lisääntymiseen. Iän myötä ihmiset käyttävät yhä enemmän erilaisia lääkkeitä. Osa lääkkeistä poistuu munuaisten kautta ja munuaisten toiminnasta katoaa 1% vuodessa 30 ikävuoden jälkeen. Konttinen havainnollistaa, että 80-vuotias toimii periaatteessa enää yhdellä munuaisella. Munuaisten toiminnan heikennyttyä lääkkeiden poistuma hidastuu ja haittavaikutukset voimistuvat. Maksa puolestaan hajottaa tiettyjä lääkkeitä. Jos se joutuu samaan aikaan pilkkomaan alkoholia, lääkkeiden vaikutus voi muuttua hyvinkin arvaamattomasti. Keskushermostoon vaikuttavien lääkkeiden kanssa alkoholi ei sovi lainkaan. Sekakäyttö ei ole hyvästä, sehän on selvä. Silti tiettyjen tavanomaisten lääkkeiden ja alkoholin yhteiskäyttöä ei usein ymmärretä sekakäytöksi. Alkoholia käytetään myös itselääkintään.
Tuloksethan eivät ole hyviä, eivät edes unen suhteen, vaikka yömyssy tuntuisikin tehoavan, Konttinen painottaa. Iän myötä uni altistuu häiriöille, se on entistä pinnallisempaa ja katkonaisempaa. Luulisi kaikkien nykyään tietävän, että alkoholi heikentää unen laatua. Unoista ei kannata jättää pois aivoja, puhdistavia syvänunen vaiheita, joita alkoholi estää. Alkoholista yritetään saada apua elämän kiputiloihin. Jos lääkitään vaikka yksinäisyyttä, alkoholi ei ratkaise tilannetta, mutta käyttö kroonistuu helposti. Korjaamalla pohjalla olevia varsinaisia ongelmia saataisiin juomista vähennettyä. Konttinen pitää lääkärinä sitä, että vanhojen ihmisten alkoholin käyttö pystyttäisiin tunnistamaan paremmin. Hän voi pohtia, kuinka tottuneita hoitopuolella ollaan siihen, että ikäihmiset käyttävät alkoholia kasvavassa määrin, kuten tilastot osoittavat. Pitkään jatkunut alkoholin käyttö heikentää kognitiota eli tietojen käsittelytaitoja, mutta se saattaa laittaa karttuvan iän piikkiin, samoin kuin kaatumiset. Kaatumisriski lisääntyy merkittävästi jo 60-70-vuotiailla. Iän myötä reaktionopeus ja lihasvoima heikkenevät, jolloin ei enää pysty riittävän nopeasti suojaamaan päätä. Ja jos on käytetty alkoholia, suojarefleksit saattavat puuttua kokonaan. Alkoholiin yritetään liittää myös terveysvaikutuksia, vaikka näyttö on epäselvää tai olematonta. Konttinen sanoo, että alkoholia ei voi mitenkään suositella terveyttä edistävänä. Alkoholin terveysvaikutukset ovat pitkäaikainen kuvitelma. Ei ole mitään lääketieteellistä syytä, miksi alkoholia pitäisi käyttää. Käytön vähentämiseen on yleensä aihetta, jos sitä edes miettii. Ei sellainen tule mieleen ilman syytä, näin on havaittu testeissä. On syytä vähentää myös, jos ottaa itseensä, kun omasta juomisesta mainitaan, Konttinen kiteyttää. Eli tässä sitä on mielenkiintoisia asioita. Ja vielä. Yli 65-vuotiaiden alkoholin käytöllä on määrätty riskirajat, jotka ovat terveiden työikäisten riskirajoja selvästi matalammat. Raas Konttinen, tämä asiantuntija, korostaa, että riskirajat suositukset ovat eri asioita. Lääkärinä hän ei suosittele alkoholia. Riskirajat on määritetty ohjeeksi niille, jotka alkoholia kuitenkin käyttävät. Riskirajojen mukaan yli 65-vuotiaat voisivat nauttia kerralla korkeintaan 2 grammaa alkoholia ja korkeintaan 7 annosta viikossa. Nämä määrät ovat suosituksia perusterveelle ja pysyväislääkitystä käyttämättömälle ikääntyneelle. Annosalkoholi on pieni pullo keskiolutta, 12 senttilitraa mietoa viiniä tai 4 senttilitraa väkevää viinaa. Eli tämmöisiä asioita kannattaa jokaisen miettiä. Ja ei se ole pieni asia ollenkaan, tämä ihmisen terveys ja ikääntyminen ja siihen liittyvät haasteet. Niitä on paljon muitakin, mutta aika monelle, varsinkin kun jää eläkkeelle ja muuten, niin tulee tämä haaste tämän alkoholin käytössä. Tämäkin tiedän hyvin monia ihmisiä, jotka on ollut, kun ollaan työelämässä, niin alkoholi on pysynyt hyvin kohtuu käytössä, mutta sitten kun on jäänyt työelämästä pois tai tullut joku sellainen sairaus, että liikkuminen ja sanotaan, että ihmissuhteetkin ovat katkenneet tai tulleet ongelmalliseksi, niin siihen on haettu sitten lohtua alkoholista ja sitten se tilanne on ajautunut siihen, että monet näistä ihmisistä sitten kuolee johonkin kirroosioon tai joka tapauksessa tavallaan se alkoholi vie sitten ihmisen terveyden lopulta
monet jättävät sitten syömisenkin aika lailla pois ja sitten tulee se hetki, jolloin ei elimistö enää kestä. Niistä kannattaa miettiä siinä vaiheessa, kun ei vielä joutunut sen alkoholi tämmöisen sanotaanko kierteen tai koukkuun, vaan hakea vielä sitä apua, löytää jotain muuta elämäänsä kuin sen alkoholin. Koska elämässä on loppujen lopuksi aika paljon muitakin asioita ja paljon hyviä asioita ja sellaisia asioita, joita Yle Varassa jaksaa ja paljon paremmin mennä eteenpäin. Yksi asia voi olla hankkia koira tai oppia saada jonkun hyvän ihmissuhteen tai olla jossakin sellaisessa, sanotaanko tilanteessa, jossa pääsee irti siitä jatkuvasta yksinäisyyden ja tällaisen, sanotaanko yksinäisyyteen liittyvän ahdistuksen tunteesta, jota usein tällä alkoholilla yritetään vapautua. Kiitos teille ja tilatkaa ihmeessä tämä kanava, kommentoida voi ja peukuttaakin. Kaikkea hyvää teille ja hyvää jatkoa. Ja kannattaa näitäkin asioita miettiä. Parempi on nyt miettiä, eli niin se sanotaan, että parempi katsoa kuin katua. Kiitos paljon. Hei hei.